kuin sitten kalustoa, siellä on laivoja, maakalustoa, millä ne koittaa viedä laivalle tavaraa, ne on tuhottava. Ja mitä muuta sitten löytyy saarelta. Mä halusin ilmasuojaa tähän tehtävään. Olisiko F-16 valmiita ottaa suurimman osan niin kuin ilmasuojat? Joo. Eli hyvä. Ja sitten 18, ottakaa pommeja. Mitä maahan kohteen saa itse valita? Kuulostaako se järkevä? Kuulostaa. Kuuluuko muuta radio? Onko teillä SRS käytä? Ei oteta SR-jaksossa säätä, kun sillä on viimeksi taas ongelmia niin paljon. Otetaan sitten jossain vaiheessa, tossa ja tossa. Kaksi viisi on sitten toi avaksin, ottakaa se sille. Rearming complete. Yleinen syyttäjä. Rakonyksella siivettely on hänellä vai? Koette makeilma. Ja kuka siinä on ekana, kun lähti kiinnittelemaan Hornetilla? Sulla on siivet kiinni. Hän on vasemman. Puitti. On jo alhainen siivet, mutta pitää yksi juttu tästä. Monta pitteä ajattelin. Kuka menee Hornetista ekaan? Saattaa olla Dragonis. Joo. Tää nyt taas huuta kun pikku tyttö. Tota,
Tää 40 asteen nousu, niin ei oo kovin kestävä. Mulla on make sit toi tutka vielä pois päältä. Sama. Mä en löytänyt jos nappia, millä saa kun tutkan päälle siitä jo. Mihin sä nyt käänsit vaan? Niin, 16. Niin. Tosin vasemman puolella se näytön yläpuolella, niin siinä on silent, quiet ja normal mode. Master armi yläpuolella. Onko... Takat tosta. Eikö sä vittinyt lähteä lentää sen vielä, kun ei osaa sitä? Äsken mä hakee meidän nousta ylemmässä aika paljon. Joo, tota... Mulla keittää perunoita toi. jossain mennä kärkeen, kato. Nyt mä en tiedä tällä hetkellä, mitä kohtaa on waypoint seuraava. Okei, okay, seuraa mua, sä oot mun siivellä nyt. Juu. Lähden nostaa ylös. Valitsi vaan kummalla puolella on mukavampi lentää. Mä voisin ottaa vasemman puolella vaihteeksi kokeilla. Melkein aina koittaa lentää oikealla. Joo, mä nostan tota noin koko ajan kympillä, 204. 13 Angelsia. Ota ottakaa 18-1 kärkikone. Monsteri voi olla kärkikone. Ottaa Dragon 1 olla, kun se nyt on tossa kärkissä. Okei, se on siinä. Mä laitan tutkan päälle, kun mun kärkikone. No tota, mun pakko laskee ton puteon. Tosta 5 asteen nousulta. Pistä kaasua, hyvä mies. Okei, mä käännän pikkasen vasemmalle ja nousen sen. Ota levelin järkevästi johonkin. Aivan liian jyrkkä nostin tuossa alussa. Make 242 on suunta nyt. Mä näytän aina pitäis. Oliko se ensimmäinen liivasin detentti vai? Kyllä se oli mun mielestä eka, tai siis piikel. Sain osumaan siihen lentokoneessa. Koittaa laskeutua tuohon kentällä. Mä käytän rakettia uuden. Kentällä palaa paljon nyt. En lukita, mutta kyllä. Okei, kut. Lähden. Käänty vaan sinne. Kut. Pitää kohtaa, että tulee tuota. Kierrätä saara. Mä toivon. Ehkä me ei tota paikalla ole edelle. Monsteri on RTP. Huit. Hyvät näyttää saatana siihen palaa. Juu, yksi niistä meni ohi kaikki muut osu. En tiedä miksi se yksi meni ohi. Mikä tää on tuo? Neljän valon muodostelma, joka on muodostanut tämmösen L-kirjaimen tuosta tuon saareen ja mantereen välillä. Ei vi... Tippui. Saatana on ampunut talas. Silpi lähti. Minä en näe sellaista muodostelmaa. Oksturi. Onks sulla ufoja?
laskun kiirrossa. Mulla on vielä 6,5 minuuttia sinne kentälle. Kuitti. Motoredit ja taksi. Otetaan lähteä yhdessä. Mä odottelen tässä. Kuka sut on taas juovaamistanut? Tää peliseura. Niin. Sä voit sanoa ja koet tiedä, onko sitten yleensä... Ehkä nyt te ootte parhaat kaverit. On kuuluttu ennenkin. Tuttu kaveri. Mikä on takana? Mites sä monsterin vaimolle tässä selitit? Mä vaan sanoin, että mä oon kalli. Mut miks? No kun pojat sanoo internetissä, että mitä hakee kalja. Ei se etes kysy. No joo. Se alkaa ymmärtää siis. Operaa sutkin tutkassa. Elä ammu. Kenttä on vielä varattu, mut sen kun tuut tänne näin. Joo, mä voin ottaa mun. Monsteri kohta pois sieltä kentältä. Maki lukema 1.55. Kenttä edelleen varattu. Sä olet kohta ihan missä vaasit. Joo, kiitos ratavapa. Onko? Mä rupeen lähestyä. Mitä? Peräkkäin. Kuit. Ne vaanhan se hanaa. Ei ole mitään erityistä järjestä. Onko mahdollista, että lähdette jommalta kummat päästä, että mä tuun toiset vastaan? Älä et lähe, sä voit lähteä siitä suoraan sitten. Käännyt vaan suoraan vasemmalle päästä, kyllä se nousee siitä. Joko. Jos me lähdetään oikeeta laitaan, niin tuo toinen laita on poppa. Joo, mä otan kaasu. Full flaps. Ilmoittakaa kotiin ilmassa, niin tietää vähän se. Jumppa. Waypoint 2 yötä järjestelmää. Kojoti ilmas. Mato ilmas, monsteri on viimeinen. Monsteri ilmas. Niin, kamppe voi tulla. Mitä? Make voi tulla. Make se tarko. Niin, make se on. Suora kohteen. Suora kakkoselle vaan kaikki lentää. Joo, kakkoselle vaan. Tuutko monsteri mun siivelle? Joo, mä oon sun siivelle. Joo. Sori, mä otin vähän liikaa korkeaa. Elikkä se rivistön alin rivi, jos on 5 nappia, sieltä pitäis olla destination nappi. Löt sen vaan sinne. Huhuhu, nyt sä oot mun yläpuolella. Kyllä. Okei, nyt mä otan taas se 10 asteen kulma nousu ja suoraan waypoint kakkoselle lentää. Mä pitäis lentää! Lennä suuntaan. 260. No 260, meni sanoa 270. Se on ollut mullakin siinä ongelmana Riijana, että mä en saa sitä navigaatiota näkymään vetäjä. Niinpä, tää on nyt tässä vittuu. Mä en tiedä, miten se pitäisi tehdä, mutta
vaikka mä kuinka laitan sen takaa, että navigaatiopiste vaikka kakkonen, niin se ei vaan lentäjälle näy se navigaatio oikein. Jälleen kerran tutoriaalia ei ole siihenkään asiaan, siellä se on vähän perseestä. Mä menen sitten eikä mulla on rautapommi ja rakette. Joo, sä ootkin musta eellä. Visi. Joo, mä asut tuo takana. Tai näin. Jomppa. Katos. Näet siin pohjois... korjaan. Check. Hyvä osuma. Näkyykö sulla just on piikki? Tota... sen... alumurteen tota... rannikon päässä, niin siinä on tota... jonossa noita ajoneuvoja. Okei, okay, mä en... mä ajoneuvoihin mene, mä menen laivoihin ainoastaan. Mä hoidan noin autot sitten. Kuit. Autot on myös kohteita. Ja... mä hyökkään niin... mä hitaasti sä lennät. 3.30. Sitä vähän kasvaa. Se on täysin. Ilma afterburner. Mä menas nyt lasku syöksy. Joo, näin. Mihin kohteisiin sä haluat olla iskit? Tossa on toi platta, niin mä koitan katsoa, jos siitä löytyy jotain. Mä en näe tällä hetkellä tästä korkeudesta vielä kunnolla. Siinä on koneita pirusti siinä parkissa. Kuitti, mä vedän pommeilla sinne. Siinä on mä myös tankkauskoneita, ammutaanko niitä pommitellaan? Mä otan, onks siin takana jotain? Mä näen etupuolella. Eli me... ennen no. Niitä on tota kahdessa rivissä koneita täältä suunnasta mennessä. Mä menen niihin, ota sen ne tankkauskoneet. Tai ne rahtikoneet. Hansu, näkyykö sulla viiva siinä näytössä? Näkyy. Se on se CCIP-pudotusliiva. Suomit pitäis olla oikein, kaikki pitäis olla kytketty oikein. Onko? Okay. Haluutsä pudottaa kerralla kaikki vai tiputtaaks niin, että aina kun nappiin lähtee irti? Mm. Sitten mä otan matkalla jo. Pikla. Joo, mä oon vasta syöksyssä. Mä en näe niitä, mä näen ne tankkauskoneet, tai no, ei tossa, nyt näe. Jes, menossa. Piklelaiva. Ja tää on muuta ilmatorjuntaa tuolta kentällä. Joo, mä sanoin siellä viimeksi, kun ei iklaa vaan noita... itkoja. Itkoja, kyllä. Mä piti laittaa 10-100 fiittiä sinne pommien pudotukseen, laitoin sit 1000 fiittiä, niin mä tiputin niitä pommeja, niin meni ihan vittu metsään. Pikl, pikl. Mitä se piiklä taas tarkoitti? Pommit tiputettu. Pommi. Joo. Se vittu. Mä viittin, mä en kahtikon. Hommet tuli siinä. Mulla on vielä yksi jäljellä, kun niitä oli kolme niitä koneita. Jäikö niistä joku ehjiksi? Visuaali. On siellä vielä ehjänä, niin... rahtikoneet. Vai joo, siinä on kaksi, niistä meni ohi. Anna sitten rikki. Siinä on yksi kone just ehjänä. Mä otan tuonne itään irti vähän aikaa, tuu sitten uuteen iskuun pohjoksella.
Satama näyttää hienon liekeltä. Joo. Vatia, että onko tossa kaikki ajoneuvo? Mhm. Tos meidän alapuolella. No, niin, jos mä vähän mietin, että okei, okay, mä toin inhot. Ei haittaa. Mä rikkon enemmän F-14 kuin me yhteensä. Ja kun nää muut. Mä oon myös lentänyt ylöspäin ja tiputtanut pommit omaan niskaan. Sitä mäkin oon tehnyt, tosiaan en lentänyt ylöspäin, mutta rajoitin itse kuitenkin. Joo, siis mä lensin ylöspäin, tiputin pommit, käyn siivet 180. Okei, okay, siellä on ilmatorjunta. Salaspäin on sun omia pommia. Olisikö makenit kopterit? Ei oo mitään näkynyt vielä. Pyydä vaan. Himmat kaasuja käyn vähenen. Tai sitten teet omalla tavalla. Jos ei nyt tutkaan tuu, niin aika mahdoton kyllä löytää varmaan. Tirissä sataa, kun se katsoo maata kohden tai tuota vettä, niin... Onko se niinku tuossa nenäneessä jossain ne kenttä? Toi lentokenttä. Lentokenttä vasemman puolella on jonkinlaisia sitten ikkuna tai muuta. Ei, se on tuossa se kenttä. Okei, onpa niillä laivoilla tilanne. Yhden, kaksi, kolme stupuolet. Mä työstän tämän luolaikaan. Mä pyörin takas tonne hyökkään niihin koneisiin, mikä tossa. Itse asiassa eteläpuolella tossa on kenttä, mä nää uusia koneet, ei ole hyökätty. Hyökkään sinne raketeille. Satamassa on yksi vene pystyssä vieläkin. Mä hoidan siitä, jos kukaan muu ei mene. Mä yritän. Joo. Meillä on toinenkin konvoi tuossa satamalaitu. Kokeilla käydä siihen pudottu pommi. Onko se meidän avakki tuolla helvetin korkealla ilmassa? Mikä vetää viivauksen? Me ei, on 30 tonnissa käynyt. Uitti. Monsteri, tilanne. Sama. Iskeni just. Ei oo sit avakilla enää F-16, kumpaakaan. Mä hyökkään tossa niin kuin eteläpuolen kentän eteläpuolella olevaan platalle, missä on näkyy olevan koneet. Merkele, kun mä painan aina väärää nappia, ja se vetää ton kameran tuonne kärkeen, kun sä tikkuttua viimeistä pommia. Liian päissä oli painaa naamua. Omalla 60 merimailia siitä Waypoint 2 pohjoiseen ja minä olen löytänyt koptereita. Voit pyörätä äsken ympäriä tutkaan ja jos se ei löydy, niin mä tuun pois. Tivo. Tässä on joku vihollisen SA2 tässä mun kohdalla. Joo. Joo, ei kannata jäädä sinne pelleille niitten kanssa. Mikä joku tuonne mereen tipahti? Taisi olla minun vuoloin. Niin satamasta aika paljon ohi. Saat sä näet noin kavalliset koneet tuossa, niin pudota siihen. Te olet nähdellinen, vaan yli.
Jos sä nostat vähän ylemmäs, tota meillä on täällä mahdollisesti jotain... No joo. Ai joo, tossa noiko näin. Ei oo mitään kiire, ilmatorit ampuu meitä, että ei tarvi nostaa. Aurinko etelä. Niin, se on nyt merkattu ja sinne män viimeinen catchmas. Kohta jytis. Good. Siellä vaan konetyk, joka yritti ampua meitä. Se oli kyllä paska, kun ei sanois peräisin tähän ja... Hä? Että olipa paska, kun ei sanois peräisin tähän ja olen niinku se edellinen. Tää on konttilaiva. Jumppi RTP. Se on ihan tuusan pillun parempi. No joo. Pitäisikö sitä streiffata sitä pikkukoneiden riviä vielä vai? Jos sulla on mato RTP. Ei mulla on mitään muuta kuin kans. Kyllä IT-tä kuinka paljon. No, onhan siellä. Riplaat. No, koitan kuitenkin vähän streffailla sitä. Yhden yritän. Ihan yhden kerran vaan. Ehkä. Tää kuuluisia viimeisiä sanoja. Joo, mato RTP. On niin kovaa, että tää ei voi sanoa. Ei kerkeä tuntee, mikä iskee. Toinen 90. Joo, en mä paljon muuta saanut kuin hieno valosolla. Musta tuntuu jotenkin noin statikkohteet ei tuhoudu kunnolla. Ihan rehellisesti. Näyttää joo. Koska tota mä tiputtelin pommit tehos niihin, mut sit taas noi raketit ei niinku tehny yhtään mitään niin. Monsteri Arte. Vähän se vaan pudotut valmis. Ei ne kyllä tipu. Tahan, jos me tullaan tota noin lännestä itään, me laskeudutaan sen kentän suuntaan 49. Roger. Mä voit antaa sinne alempaan näyttöpaneeliin, missä suunnankin sinne se. Toimi shaftikin programmi oikein tavalla, että tiputaan shaftia, tiputaan semmonen, että sillä varmasti on kohde ilmassa. Make, ota siikin oikeanlainen. Roger. Huuilta aurinkokin alkaa laskettaa. Joo, mä luulen, että mä teen vielä yhden kiekan tossa. Meillä on sen verran korkeuttavia. Joo. Finanssi.
tulla vaan. Katsotaas mitäs monsterin lasku. Hyvin se menee. Penikas lennettiin eilen. Tuli, mitä sillä oli, 230 vauhtia Hornetin. Hornetilla on helppo laskea tuo budi ohjaus alas. Tuleehan se alas silläkin. Hansu, voit kääntyä tänne pohjaseen. Joo, kääntymässä. Oli aika korkeutta, niin piti vähän tehdä pieni kierros. Tykkään tässä Hornetissa, kun tää Hornetti vetää mun kanssa, kun ei tarvii yksin vetää. Hansu, oikealle suuntaan 050. No, nätti lasku. Voidaanko me rullaa sinne terminaalille? Anna tulla vaan. No, suora edessä. Tuu sun oikean käden puolta. Tuu. Hansu on tulos vielä alas, kaikki muut on alhaalla. Monsteri, mä käännän koneen. Kuka sun edessä on mut? Make. Monsteri saa jarrotettua varmasti tuohon, et sä menee tokasta exitistä. Nippa nappa. Et mennyt. No mene toisesta. Seuraava vielä vähän. Saa mä tästä käännän. Mennään sulla 5-1. Otiks koitti vähän kädellä tukemasta? Joo. Tää on muuten hyvä tää napkriitik, tää toinen. Ei käänny. Monsteri etuperän linkissä. No nythän se käy. No sai. Mä kerron vaan mihin mennään. Tää nyt mä sen kentän. Tällä hetkellä tänne hetkellä suunta 47. Se kiitotien suunnassa 49. Tai kiitotien suunta on 49. Elikkä se on